Olemme siis täällä osastolla, jossa on Neuvostoliiton eri kansojen sanomalehtiä. Niitä on kerääntynyt hyllymetreittäin eri paikkoihin. Täällä on myös tämmöistä tuoreempaa tuotantoa, Eestä päivälehteä. Ehkä ajatellaan, että he ovat edelleenkin osa Neuvostoliittoa. Ehkä sitä lehteä luetaan täällä paljon ja näin poispäin. Tänään olen tosiaankin yrittänyt löytää täältä näitä tsuvashinkielisiä sanomalehtiä. Olemme ajatelleet, että ne voisivat olla mielenkiintoisia vaikkapa kielentutkijoille. Pienenä ongelmana tässä nyt tietysti voi olla se, että näistä hyllyistä on vähän hankala löytää niitä aineistoja. On varmaan ne täällä ovat, ei siinä mitään. Ja, mutta näissä ei ole minkäännäköisiä hyllymerkintöjä. Signumit näissä teoksissa toki on, tuossakin on 1-80. Sehän olisi tietysti hyvä, jos ne kulkisivat vaikkapa numerojärjestyksessä niin, että 1/80 seuraisi 1/81, mutta näinhän asia ei valitettavasti ole. Tässä näitä tsuvashinkielisiä sanomalehtiä, tuoreempia, vanhempia, paljon 30, 40, 50, 60-luvulta on. Ja tämmöistä. Sitten täällä on tämmöinen kokoelma on suojattu erilaisin keinoin. Tuolta nurkasta, jos vaan pääsen tästä läpi, niin voisin näyttääkin, miten tätä kokoelmaa on suojattu. Täällä on nimittäin päässyt hieman vesivahinko ehkä käymään ja onpa täällä hieman eläinkuntakin päässyt asioimaan, luulisin näin. Sieltä katorajasta on hieman laasti ja rappaus lähtenyt, mitenkä sen sanoisin, kuplimaan. Elikkä välttämättä ei ihan turvallisin paikka tälleen työskentelylle ole tämä, mutta kirjoja täällä sentään voi säilyttää. Sehän kuuluu tietysti, että mitäpäs se, jos vähän roiskuu, niin onhan nämä teokset tietysti kansissa täällä hyllyssä ja metallihyllyt tietysti suojaavat varsin hyvin. Se kovin tasalaatuiset olosuhteethan täällä ei ehkä näiden kirjojen säilyttämiseen ole, mutta johtuen esimerkiksi tuosta, että täällä on tänne kokoelmatilaan suoraan ikkuna auki. Satoi tai paisto, eilen satoi ja kävin tässä näin. Täällä oli aika kostean nihkeet ja tänään vähän aurinkoisena päivänä täällä on ollut varsinkin lämmintä. Olosuhteiden vaihtelut ovat melkoisia täällä. Tuolla oli jossakin hyllyn välissä näin toppatakin. Luulisi, että talvella täällä voisi olla vähän viileä. Tuonne päin me emme, tai siis ikkunoiden välistä ei saa se kulkea, se on kategorisesti kielletty ja ymmärrän kyllä, että miksi näin on käsketty. Ei minuakaan huvita mennä tuonne ottamaan tommosia betoni, tiili, muita harkkoja päähäni. Sen verran arvostan elämääni. Mutta näin naapurissa. Ja sanotaanko nyt näin, että onhan nämä tietysti ihan sinänsä mielenkiintoisia paikkoja. Kovin kummoiseltahan täällä ei muuten sitten niin kuin ihan kirjasto siinä missä muukin. Ja tästä tähän näin ja seuraavaksi tuonne kollegan luokse yläkertaan, joka on siellä päivän ahkeroinut jakutialaisten lehtiä.